parasta PC-tippiä. Ja asia, minkä sä haluat tehdä, on sä meet tänne Microsoft Storeen. Ootat, että tää lataa. Meet tänne TB Transclusion TB Taskbar. Vai mikä nyt onkaan. Avaat sen. Se tulee tonne noin. Laitat päälle. Clear. Noin. Sit sä hyppäät Steamiin. Niin sit Wallpaper Engine, se maksaa joku 7, mut Onward lataa. Sitten View ja Show Desktop. Ai, nää pois. Siinä ois.